Adalmiinan helmi. Oli kerran kuningas ja kuningatar, joille syntyi pikku tytär, prinsessa Adalmiina. Pikku prinsessa oli ikääntyneen kuningasparin ainoa lapsi. Ja ihmekö siis, että hullaantuneet vanhemmat alkoivat suorastaan jumaloida lastaan. Onnessaan he tyystin unohtivat, että on vain yksi ainoa, jota tulee yli kaiken rakastaa ja kunnioittaa. Hyvän tavan mukaan pikku Adalmiinalle ryhdyttiin etsimään kummeja. Ja koska kyseessä oli kuninkaallinen lapsi, ja sitä paitsi ihan oikea satuprinsessa, kummeiksi saatiin itsensä Punetar ja Sinetar, kaksi mahtavaa haltijatarta. Molemmat haltijattaret olivat läsnä ristiäisissä, eikä kumpikaan unohtanut antaa lapselle kummen lahjoja. Punetar luovutti kummilapselleen niin ihanan helmen, ettei sen veroista ollut siinä kuningaskunnassa kuunaan nähty. Mutta ei siinä kyllin, Punetar näet ilmoitti. Tietäkää, että tähän helmeen sisältyy kolme muuta lahjaa. Sen omistaja, pikku Adalmiina, tulee päivä päivältä aina vain kauniimmaksi, aina vain rikkaammaksi ja aina vain viisaammaksi. Mutta, ja haltijatar nosti varoittain sormensa ruusu suulleen, jos Adalmiina hukkaa helmensä, hän samalla auttamatta menettää kauneutensa, rikkautensa ja viisautensa. Ja ne hän saa takaisin vasta, jos onnistuu löytämään helmen uudestaan. Niin on, vahvisti Punetar ja teki sijaa Sinetterille, joka joutuisasti jatkoi. Adalmiina on saanut helmen ja sen myötä kolme niin suuremmoista lahjaa, ettei moni rohkenisi moisesta edes uneksia. Mutta minun lahjani on vielä arvokkaampi. Jos näet Adalmiina kadottaa helmensä, hän saa tilalle minun lahjani, hyvän ja nöyrän sydämen. Olkoon niin. Ja haltijattaret viittasivat hyvästiksi ja kohosivat sinitaivaalle kuin kaksi höyhenen kevyttä poutapilveä. Mutta kuningas ja kuningatar tuumiskelivat. Ja vielä hyvän ja nöyrän sydämen, kaikkea sitä kuulee, mitä merkitystä sydämellä on, jos kerran Adalmiinastamme tulee kaunis, rikas ja hyvätapainen. Helmeä me kyllä pidämme niin tarkoin silmällä, ettei Adalmiinan ikipäivänä tarvitse ottaa vastaan Sinetteren kummin lahjaa. Punetar toki tiesi, mitä kuninkaalliselle lapselle tulee antaa, eikä kitsaillut, mutta Sinetar oli itara ja tyytyi tyhjään lupaukseen, aivan kuin olisi ohimennen hyvitellyt pientä mierolaista, voi sentään. Hetkeäkään viivyttelemättä kuningas teetti pikku Adalmiinalle kultakruunun, jonka sakaraan kallisarvoinen helmi lähtemättömästi istutettiin. Kruunu oli siitä merkillinen, että se sopi vain ja yksinomaan Adalmiinalle ja jousti sitä mukaan, kun tämä kasvoi. Adalmiinalla oli kruunu alati päässään, nukkuipa hän kultaisessa kedossaan tai juoksenteli ympäriinsä komeassa palatsissa tai kuninkaallisessa puutarhassa. Kuningas oli määrännyt, ettei prinsessaa ollut lupa päästää ulos siitä jykevästä rautaportista, joka johti kuninkaallisesta puutarhasta kuninkaalliseen puistoon. Ja sieltä avaraa maailmaa, ei sitten koskaan eikä hetkeksikään. Niinpä Adalmiinan kintereillä pyöri aina neljä uskollista kamaripalvelijaa ja hyöri neljä uskollista kamarineitoa, jotka valvoivat, että kruunu pysyi Adalmiinan päässä ja prinsessa itse visusti muurien sisäpuolella. Tarkka ja tunnellinen sieti olla, sillä linnan kolkko, punakaapuinen pyöveli, hioi lakkaamatta hirmoista mestauskirvestään. Eikä leikkiä ymmärtänyt. Prinsessa Adalmiina kasvoi ja varttui, ja Punettaren ennustus toteutui. Adalmiinasta yleni mitä häikäisevin kaunotar, kuvan kaunis. Kuninkaallisen puutarhan loistavat kukat painoivat nöyrästi päänsä ja kuiskivat, voi miten kaunis sinä olet, Adalmiina, tuhat kertaa kauniimpi kuin meistä yksikään. Ja rikas hän oli. Niin rikas, että kalleuksia suorastaan sikisi hänen ympärilleen. Hänen neitsyt kammionsa lattia oli hohtavaa hopeaa, joka oli koristeltu välkehtivin helmiäislevyin.
Seinät olivat huolellisesti hiottua peililasia, mutta kultainen katto se vasta säihkyi ja kimalsi, sillä siihen oli upotettu toinen toistaan loistavampia timantteja. Ja totta kai Adalmiina söi vain kultaisilta lautasilta ja nukkui yönsä kultaisessa vuoteessa ja liikkui päivisin ylellisissä kullanhohtoisissa pukemissa. Kaipa hän olisi syönytkin kultaa, jos vain olisi kyennyt sitä pureksimaan. Ja viisas hän oli, niin mahdottoman viisas, että ratkoi tuossa tuokiossa mitä visaisimmat arvoitukset ja muisti heti kaiken, mitä oli pikkuisenkin syrjäsilmällä vilkaissut. Tietoniikat kokoontuivat maan kaikilta kulmilta ihastelemaan prinsessan verrattomia älynlahjoja. Ilmoista ikinä ei ollut nähty, eikä kuuna kullan valkeana nähtäisikään toista niin älykästä ja hyvätapaista prinsessaa. Hyvä näin, sillä ei ole synti olla kaunis ja rikas ja viisas, kunhan vain ymmärtää käyttää lahjojaan oikein. Siinäpä se. Kuningas ja kuningatar olivat aina pitäneet Adalmiinaa maailman täydellisimpänä olentona, ja onnettomuudekseen Adalmiina alkoi itsekin ajatella samoin. Hänen sydämensä paisui ylpeydestä, ja mitä enemmän se paisui, sitä ahtaammaksi se kävi. Tuli päivä, jona Adalmiinan sydämeen ei enää mahtunut ainoatakaan toista inhimillistä olentoa, eipä edes omia vanhempia. Voi voi Adalmiinaa, hänen kauneuttaan himmensi nyt ruma tahra, joka paljasti, että rikaskin voi olla osaton ja viisas tyhmä, jos niikseen tulee. Ja niin siinä kävi, että kuvan kauniista Adalmiinasta tuli kova, vaatelias ja kade. Aina kun hän näki linnan puutarhassa kauniin kukkasen, hän säälitte rusensi sen, sillä vain hänen yksin kuului olla kaunis. Kun joku ylhäinen neito rohkeni ajaa kullatuissa vaunuissaan linnan ohi, Adalmiina kimpaantui, sillä vain hänellä oli oikeus olla rikas ja ylhäinen. Ja jos jotakuta toista kiitettiin viisaaksi ja hyvätapaiseksi, kas silloinpa Adalmiina vuodatti katkeria kiukun kyyneleitä, sillä kukaan toinen ei voinut eikä saanut olla yhtä viisas ja hyvätapainen kuin hän itse oli. Näin Adalmiinasta, surullista kyllä, kehittyi julma sydämikkö, jota kukaan ei enää rakastanut, lukuun ottamatta kuningasta ja kuningatarta, noita rakkautensa tuikisokaisemia. Prinsessa Adalmiina oli nyt 15, kun hän eräänä päivänä lähti linnan puutarhasta puistoon. Mutta porttipa oli lukossa, eikä kukaan suostunut sitä hänelle avaamaan. Siitä Adalmiina sydämistyi niin, että hänen kuvaan kauniille kasvolleen heittyi synkkä varjo. Hurjistuneena hän lyödä läimi uskollisia palvelijoitaan, ristäytyi heidän käsistään ja kiipesi portin yli. Sitten hän painui juosten puistoon ja eksytti joka ainoan kamaripalvelijan ja joka ikisen kamarineidon jäljiltään. Adalmiina juoksi yhä syvemmälle metsään, kunnes lopulta palavissaan heittäytyi lähteen äärelle lepäämään. Hienolla valkealla prinsessa kädellään hän ammensi vettä kämmen kouraansa kuin kuka tahansa metsässä kulkija, joka ei kumarrellen niiden tarjota juomaa kulta tarjottimelta voinut. Adalmiina sammutti janonsa ja huomasi sitten veden kalvoon heijastuvan kuvajaisensa. Oh, olenpa minä kaunis, hän huudahti ja taivutti ihastuksissaan päätään nähdäkseen vielä paremmin kuvansa. Samalla loiskis. Ja kultakruunu, joka oli kierrähtänyt hänen päästään, katosi helmineen päivineen lähteen väreilevän pinnan alle. Adalmiina sitä tuskin huomasi, niin häikäistynyt hän oli omasta kauneudestaan. Mutta kun lähteen vesi sitten oli lakannut kareilimasta ja lähteen silmä päilyi taas tyynenä ja helmen kirkkaana, kuva oli tyysten vaihtunut. Kadonnut oli iki ihana prinsessa, jolla oli ollut kutreillaan loistava helmikruunu. Korvissaan säihkyvät timantit
ja yllään kallis kullanvälkkeinen puku. Lähteestä näkyi nyt tyttö, jolla oli pitkät sotkuiset hiukset ja verhonaan pelkkiä ryysyjä, jotka eivät kunnolla peittäneet hänen paljaita sääriään. Tätä uutta kuvaa tuijotteessaan Adalmiina kadotti ajan ja paikan tajun, unohti kerrassaan kaiken. Pelästyneenä hän nousi ja lähti sokkona juoksemaan, ja tietävättään minne mennä. Päivä oli nyt tummunut illaksi ja sudet alkoivat ulvoa. Adalmiinaa pelotti entistä enemmän. Hän juoksi juoksemistaan nyt kohti kaukana näkyvää taloa. Lähemmäksi tultuaan hän huomasi, että metsäkumpareilla oli pieni mökki. Mökissä asui lempeä vanha mummo, joka Adalmiinan nähdessään sanoi: "Lapsi rukka, mistä kaukaa sinä näin ilta myöhäisellä tulet?" Siihen Adalmiina ei osannut vastata. Hän ei edes tiennyt, kuka oli ja missä hänen vanhempansa asuivat. Mummosta se oli peräti outoa, mutta tyttö säälitti häntä ja niinpä hän sanoi: "Koska näytät poloinen olevan ypä yksin avarassa maailmassa, niin saat asua minun luonani. Tarvitsen paimenen. Jos olet kiltti ja tottelevainen, etkä turhia vaadi, niin saat kaita kuttujani. Tilkan hienoa kutun maitoa minä kyllä raskin sinulle antaa mun ruokasi särpimeksi." Kiitollisena Adalmiina suuteli mummon ryppyisiä, iän ja kovan työn runtelemia käsiä. Haltijatar-kummi Sinetär oli pitänyt sanansa ja antanut Adalmiinalle hyvän ja nöyrän sydämen. Siitä päivästä Adalmiina paimensi vuohia, söi yksinkertaista ruokaa ja nukkui vuoroin kovalla olkivuoteella, vuoroin metsän pehmeillä sammalmättäillä. Mutta ihmeiden ihme, hänpä oli tyytyväisempi ja onnellisempi kuin oli vielä koskaan ollut ylväisinä prinsessan päivinään. Sitä se hyvä ja nöyrä sydän saa aikaan. Adalmiinaa ympäröi jälleen säteily, mutta enää se ei ollut kauniin ulkokuoren aiheuttamaa kylmän kalseaa loistoa, vaan heijastusta siitä sisäisestä valosta, joka hehkuu kuin lämmin liekki jokaisen hyvän olennon, ennen muuta hyvien enkeleitten, sisimmässä ja jonka lämmöstä meistä jokainen voi päästä onnelliseksi. Mutta kuninkaan linnassa nousi kova hälinä, kun huomattiin, että prinsessa oli kadonnut. Pelosta puolikuolleet kamaripalvelijat ja kamarineidot suljettiin pimeään tyrmään, jota se kolkon näköinen punakaapuinen pyöveli sitten yötä päivää vartioi. Kuningas ja kuninkaantar olivat suruunsa pakahtua, ja kuningas julisti, että se, joka toisi takaisin prinsessa Adalmiinan, saisi omakseen hänet ja puolet valtakuntaa, kuten noina menneinä sadullisina aikoina hyvää tapaa ja kunnia vaati. Niin suorivat matkaan prinssit ja ritarit. Ja seuraavat 3 vuotta kuningaskuntaa koluttiin ympäri ja ämpäri laidasta laitaan ja pitkin ja poikin. Mutta kuvan kauniista Adalmiinasta ei nähty jälkeäkään. Kunnes sitten, ja kuuntelepa nyt tarkkaan, sattui jotain, jota ratkaisevasti muutti tapausten kulkua. Frankinmaan nuori uljas kruunun perillinen prinssi Sigismund osui suoraan vuohi mummon mökille. Mummo itse istui mökkinsä edustalla mustissa kirkkovaatteissaan, ympärillään parvi mustia ja valkoisia kilejä, jotka kalusivat pihanurmikkoa. "Mummo hyvä, teillä näyttää olevan surua. Kuningaspa meidät on määrännyt suremaan kadonnutta prinsessaamme, sitä Adalmiinaa," mummo selitti. "No olihan tuo kuulemma ylen kaunis ja rikas ja muka viisaskin. Mutta jos prinsessa rukalla oli niin kova ja ylpeä sydän kuin väitetään, niin tiedä kuinka moni häntä tosissaan suree." Samassa Adalmiina palasi vuohikatraan kanssa metsästä. Prinssi Sigismund vilkaisi häntä ohimennen ja sävähti: "Kas vain,
Miten tyttö kosketti hänen sydäntään? Tuo tuiki vähäpätöisen näköinen tyttö. Kohteliaasti hän kysäisi, olisiko tyttö sattunut näkemään kadonnutta prinsessaa. Enpä ole, Adalmiina sävyisästi vastasi. Prinssi Sigismund hämmästyi taas. Ja nyt omia ajatuksiaan. Läpeensä 3 vuotta hän oli siis etsinyt kuvan kaunista prinsessa Adalmiinaa, mutta nyt kiitos kaunis sai riittää. Hänpä hellittäisi ja asettuisi lepäämään. Ja juuri tälle luonnonkauniille paikalle, vihreän metsän kohtuun ja raikkaan lähteen partaalle, hän pystyttäisi huvimajan. Tuumasta toimeen. Maja valmistui tuota pikaa ja eräänä kuumana hellepäivänä, kun prinssi Sigismund samoisi lystikseen metsässä, hänet yllätti ankara jano. Niinpä hän kumartui juomaan lähteestä. Mutta mitä ihmettä. Lähteessä välkkyi ja kimalteli, kuin sinne olisi pudonnut kappale tähtitaivasta. Prinssi Sigismund upotti käsivartensa veteen ja nosti oikopäätä kultakruunun, jonka sakarassa säihkyi ihmeen ihana helmi. Olisikohan se, ei mutta olisikohan se Adalmiinan helmi? Prinssi Sigismund satuloi ratsunsa ja karautti kuninkaan kartanolla. Tuskin kuningas ja kuningatar olivat nähneet helmikruunun, kun he jo huudahtelivat toistensa lomaan ja ylenpalttisen kiihtyneinä. Adalmiinan kruunu, Adalmiinan helmi, voi missä hän itse on, tuo meidän oma aarteemme, rakas pikku prinsessaisemme. Kuningas muisti samassa sinetteren ennustuksen ja saneli oikopäätä uuden kuninkaallisen käskyn, joka kuulutettiin ympäri valtakuntaa. Maan kaikkien 18-vuotiaiden neitojen oli määrä saapua linnaan sovittamaan prinsessa Adalmiinan vasta löydettyä kruunua. Se, jonka päähän kruunu sopisi, tunnustettaisiin kadonneeksi prinsessaksi, ja Frankinmaan prinssi Sigismund oli ottava hänet puolisokseen. Kuningaskunnan kaikki nuoret neidot, nekin, jotka olivat hieman alle tai hieman päälle 18, riensivät sankoin joukoin linnaan. Oli kasteen raikas kesäpäivä, ja jo varhain aamulla ainakin 1000 tyttöä odotti linnan pihalla vuoroaan. Päivän mittaan kruunu siirtui päästä päähän ja tunnit lipuivat eteenpäin, mutta Adalmiinan kruunu ei löytänyt omistajaansa. Äsh, kuningas pitää meitä pilkkanaan, napisivat neidot keskenään ja näyttivät perin ikävystyneiltä. Samassa prinssi Sigismund korotti äänensä ja ilmoitti, että kruunua sovitettaisiin aina auringon laskuun, mutta ei hetkeäkään pidempään. Päivän laskuun mennessä olisi siis viimeisenkin kruununsovittajan ilmestyminen. Neidot tyytyivät tähän. Vartiomies pantiin linnan torniin tähyämään, eikä aikaakaan, kun prinssi Sigismund jo kärsimättömänä huusi. Hohoi, vartiomies, ilta kuluu, etkä näe ketään tulevaksi? Vartiomies vastasi. Totta, yö joutuu. Kukkaset ovat jo vetäytyneet suppuun, mutta tiellä en näe yhtäkään kulkijaa. Hämy hiipi maille ja prinssi huusi taas. Aurinko laskee tuossa tuokiossa. Hyvä mies, etkö vieläkään näe ketään? Vartiomies vastasi. Painuvan päivän peitteen hetkellisesti pilvi, joka pian kiitää ohi, siksi on näin hämyisää. Pikkulinnut tosin ovat jo kätkeneet päänsä siiven alle, mutta yhden yhtä kulkijaa silmäni ei erota. Vielä kerran prinssi Sigismund huusi ja huusi. Hohoi, vartiomies, nyt aurinko laskee, etkö tosiaankaan näe ketään? Vartiomies vastasi. Jo näen. Kaukana tiellä erottuu pienen pieni pölypilvi, joka lähestyy verkkaisesti. Vuohipaimen se sieltä laumansa keskellä saapuu. Hyvä. Kokeillaan sitten kruunua paimen tytölle, prinssi Sigismund päätti. Mutta neidot puhkisivat vastustamaan moista häpeällistä ehdotusta. Jokainen heistä piti itseään paimen tyttöä parempana. Mutta kuningaspa kutsutti paimen tytön luokseen ja katso. Kun hänen päähänsä painettiin Adalmiinan helmikruunu, se sopi kuin valet. Samassa
Päivä painui mailleen ja tuli niin pimeää, ettei tytön piirteitä voinut erottaa. Mutta prinssi oli nähnyt vilahduksen ja ajatteli hämmästyksissään. Sama hiljainen metsämökin tyttö, joka säteilee ympärilleen tyyntä valoa ja lempeää lämpöä. Luojan tahto on, että otan hänet puolisokseni. Linnan oma väki ja kaikki paikalle saapuneet kohottivat nyt äänensä raikuvaan eläköön huutoon. Mutta mielessään moni ajatteli, mahtoiko pahaisesta paimentytöstä sittenkään olla oikeaksi prinsessaksi. Yhtä kaikki, kruunupäinen paimentyttö ohjattiin valtaistuin saliin tuhansien lamppujen loisteeseen. Ja oi! Lamppujenkin loistetta häikäisempänä säteili prinsessa Adalmiina itse, sillä hänhän se siinä seisoi koko ylhäisessä kauneudessaan. Sillä helmen myötä hän oli saanut takaisin kaikki kummitätinsä punettaren erinomaiset kumminlahjat. Mutta samalla hän sai pitää toisen haltijattar kumminsa sinettären arvokkaistakin arvokkaimman lahjan, hyvän ja nöyrän sydämen. Adalmiina lankesi polvilleen isä kuninkaan ja äiti kuningattaren jalkojen juureen ja pyysi näiltä anteeksi entistä sydämettömyyttään. Sitten hän nousi ja talutti väkijoukon keskeltä valtaistuimen eteen metsämökin vanhan mummon. Ja vanhusta syleillen Adalmiina sanoi, hyvä sydäminen on köyhänäkin rikas, mutta rikas, jolla on kova sydän, on köyhääkin köyhempi. Prinssi Sigismund virkkoi. Aavistin, että juuri näin kävisi, sillä tiesinhän minä, että tällä tytöllä on jalo sydän. Ja niin kuninkaan linnassa vietettiin komeat häät. Ja ne 4 onnetonta kamaripalvelijaa ja 4 onnetonta kamarineitoa vapautettiin tyrmästä. Ja se kolkko punakaapuinen pyöveli pani hissukseen kirveensä nurkkaan häpeämään. Ja kautta kuningaskunnan kiiri riemukas viesti. Ihana on Adalmiina ja ihana on Adalmiinan helmi. Mutta ihanimpa on, että Adalmiinalla on sydän, joka on helmeäkin jalompi. Sen pituinen se.